Posahda! Posahda! No ei se posaha. Mitä? Ei, sammu nyt. Ei. Ei, voi ei. Hei, oottakaa, antakaa mulle lisää rahaa. Oi ei, nyt mä saan niitä sukkia, mitkä mä halusin. Mä olen säästänyt rahaa niihin jo 10 vuotta. Hups! Eikä! Hei, rahat, tulkaa takas! Haloo! No, mä en usko, että meidän koskaan tekään tää, mutta meidän pitää mennä meidän perintöpatsas. Arvokas perintöpatsas, joka me saatiin kirppuilta 2 euroa. Etkö sä oikeesti ei myydä sitä? Se on niin arvokas, meidän oma perintöpatsas. No, mut kyllä mun valitettavasti pitää myydä se. Mut ehkä me saadaan tästä ekstra rahaa. Hei, täällähän on pinssejä! Paljonkohan nää maksais? Mä voisin heitellä leipiä näin järvellä. Nää 100 € kappale ja näissä on keksikin sisällä. Mä en tykkäs suklaakekseistä! Vau, meidän mummosta on tehty robotti! Mieti mitä hirveetä, jos se katkaisi sun pään! No niin varmaa. Vau, Tarja halusit elämäkertaa! No ei sitä kannata lukea, vähän se on tylsä, tuhlaat vaan elämässä. No ei se niin tylsä voi olla. Joo, kyllä se vaan on. Joo, mä haluaisin näyttää tää nyt. Tää on tosi arvokas tämmönen perhekalleus. Tää on tämmönen hieno, todella arvokas kalleus. Muistakaa, että se on ollut meidän mummon tosi arvokkaassa käytössä. No ei. Tää kyllä näyttää Homerin sukalta, minkä se on unohtanut osta. No ei nyt vaan. Se oli vitsi. Tää on oikeesti ihan viinapullo. Ei voi olla. Tää on meidän mummon tosi arvokas perinteisini. Tää on kyllä viinapullo. Katso vaikka. Kyllä mä tekee viina hyvää raskan työpäivän jälkeen. Mä oon aina luullut, että on tosi arvokas. Mutta ei tää nykyään ookaan. Ei se haittaa. Pääasia, että siellä on vielä viinaa sisään. 50 lelusta. Mä näin sen tuolla vieressä paljon halvemmalla. Niin, mutta se oli väärennös. Tää on aitoa tavaraa. Näetkö? Täysin aito. Niin, mut kun se oli siellä halvempi. Kuka nyt ostais kalliimpaa? Mut se oli väärennös. Väärennös? Eikö se tajua niinku väärennös? Joo, tietenkin. No mitä muuta sä haluisit ostaa? Telkkuu, sohvaa, tai jopa tällaisen hienon paidan, minkä joku lahjoitti tänne. Vai olet tyhmä? Mä lähden, ei mua kiinnosta. Ai voinko mä saada tällaisen hienon paidan? Joo, todellakin. Se sopii niin hyvin mun iholle. Mun on pakko saada se. Hei! Tää tyyppi ehkä saattoi lyödä mut silmän mustaks. Mut se silti on mun kaveri. Vai mitä tyyppi, mikä sun nimi nyt olikaan? Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Mut miksi sä löit sitä törpää? Mä mietin siinä kohtaa, että on helppo saada nössejä kavereita, kun ensin lyö heitä turpaan ja sitten nostaa hänet jaloista ylös. Totta. Kuules poika, tänään opin paljon uusia asioita ja haluan jakaa ne sinun kanssasi. Mitä hän yrittää vihjata? Sitä, että hän haluaa kertoa sinulle päivästään.